No nyt kun on niin paljon kokeneita jätkiä pois, niin kapteenin nauha osui nyt omalle kohdalle. Tai eihän se nyt osumista ole, mutta siis iso kunnianosoitus itselle, että näin on päätetty. No en mä nyt mitenkään erikoisemmin reagoinut siihen, että just niin kuin sanoin, niin aika iso kunnianosoitus ja ei se nyt itsessään pelissä tai missään muussakaan muuta mitään, että jatkan ihan omana ittenäni ja tietenkin koitan auttaa parhaalla mahdollisella tavalla sitä joukkuetta kentän ulkopuolella ja sisällä. Kunnialla heidän joukossaan Panu Autio ja Kytölän veljekseen Miko ja Juka, että hienoja pelaajia ja hienosti ovat johtaneet aiemmin, että koitan tehdä samaa hommaa mitä hekin on, että näyttänyt esimerkkiä niin ulkopuolella kuin kentän sisäpuolellakin ja koitan jatkaa siitä mihin he on jäänyt ja tehdä ehkä jopa vähän paremminkin. No erittäin positiivinen tunnelma tällä hetkellä, että nyt on ekat karsintapelit, päästään pelaamaan tuonne kotihalliin, niin totta kai odottavaiset ja odottavat sitten kaikilla, että päästään jatkaa näitä pelejä, että kun kaksi ekaa peliä ei ehkä ollut ihan parasta Suomeen, niin nyt pyritään siihen, että tuodaan se niin sanotusti paras puoli meistä sitten esiin. No puolustus on ollut aina ja sitä nyt, se nyt on ollut vähän ongelmana myös meillä tässä viimeisen 3-4 pelin aikana, niin siihen yritetään nyt panostaa ja fokusoida tosi paljon, että se sitten toimisi. Ja tietenkin erikoistilanteet on sitten hyökkäyspelaamisessa, että se nyt on aina meillä toiminut aika hyvin, niin koitetaan jatkaa sitä myös samalla. Minkälaiset vastukset on tulevat perjantaina Italia, maanantaina Montenegro? No Italia on varmaan aika saman tyylinen kuin viimeksi, että tykkää pitää palloa ja heittää pivotille tosi paljon palloa ja heillä on vahvat pivotit. Eli aika liikkuva, dynaaminen, laukoo paljon, niin siinä tulee se puolustustesti sitten meille todenteolla, että kokeillaan sitten siihen ladata isot paukut, että tehdään parempi tulos ainakin kuin Italiasta. Ja Montenegro sitten on iso ja fyysinen jengi ja heilläkin on monia hyviä pelaajia siellä, niin ei ole heitä vielä ihan niin paljon tarkkaillut tässä näin, mutta eiköhän sekin tule vielä tässä viikon sisällä sitten.